tuossa yksikössä myöskin käsitellään näitä avointa dataa ja avoimen datan portaaleja, niin siitä vähän enemmän sitten mun esityksessä myöhemmin tänään. Mutta niin kuin aamupäivällä luvattiin myöskin, niin nyt näitä kieliaineistoasioita käsitellään eteenpäin. Ja nyt siitä aiheesta on paneelikeskustelu, jota tulee tänne vetämään Lauri Carlsson. Jos panelistit voisivat tulla tänne eteen, niin Graham, kuuluuko mun ääneni? Toimiiko tämä Vemmel? Hyvä. Joo, mä oon siis Lauri Carlsson, mä oon tämän yliopiston professori. Mä olen just se, joka oli siinä Tiedemanin kalvossa se lingvisti, joka tykkää enemmän monitulkintaisuuksista kuin keskimäärin. Mä en myöskään ole mitenkään tämän kutsuja porukan niin kuin kätyri, että mä voin ihan vapaasti nyt sitten kysellä esittää kaikenlaisia epäileviä kysymyksiä. Ajattelin, kukaan muu ei varmaan esitä mitään epäilyksiä, niin mä voisin yrittää sitä. Mutta sitä ennen niin esitellään nämä meidän panelistit. Et jos te voitte kukin nyt tästä vuoroltaan niin kertoa, että ketä te nyt olette ja mistä tulette. Joo, onko tämä mikki on ilmeisesti päällä, että kuuluu? Mun nimi on Leena Peltomaa ja mä oon täällä nyt edustamassa kielipalvelutoimittajien puolta eli AAC Global Oy:tä omalta osaltani. Kohta vähän lisää siitä, että miten me ehkä kieliaineistoihin saatetaan liittyä, mutta AAC Global on siis käännöskielipalvelutoimittaja. Tehdään myös konekääntämisen kanssa töitä itse sekä palveluna että post-editoinnin kautta meidän asiakkaille. Ja hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Minä olen Kaisa Kuhmonen valtioneuvoston kansliasta, käännös- ja kielipalveluista, kielipalveluiden tukiyksiköstä. Ja meidän yksikkö, olen siis samassa paikassa töissä kuin Taru Virtanen, joka oli tässä edellisessä paneelissa. Ja meidän kielipalveluiden tukiyksikön tehtävinä on käännösten hankinta, silloin kun käytetään ostopalveluita ja kilpailutus, terminologinen työ, sitten me ylläpidetään käännösmuisteja ja termikantoja ja hoidetaan muitakin kieliteknologia-asioita ja edistetään tätä valtioneuvostossa käytettävää virkakieltä. Ja minä olen siis Eila Ratasford ja olen tällä hetkellä töissä Helsingin kaupungin tietokeskuksessa, joka tuottaa tilasto- ja tutkimusmateriaalia päätöksenteon tueksi, mutta valtaosan työpanoksestani olen tehnyt keskushallinnossa. Ja minä olen Timo Simeer Tiekestä, tietoyhteiskunnan kehittämiskeskus. Se on yhdistys, Tieke on yritys perustettu vuonna 1981 ja meidän päätehtävä toimitaan julkisen sektorin yritysmaailman välissä ja ehkä enemmän siellä infran puolella siitä, että miten järjestelmien tai toimintamallien pitäisi toimia, että tietojärjestelmiä voitaisiin käyttää tehokkaasti suomalaisessa yhteiskunnassa, mutta myös sitä, että nämä palvelut toimia, ihmiset osaisivat käyttää niitä palveluita, eli osaamisesta ja toimintamalleista ja yhteentoimivuudesta on tämä Tieke-toiminta koostuu. No niin, kiitoksia. Mä olin ajatellut silloin, kun mä tätä joskus tuolla itsekseni mietin kotona, että mä kysyn teiltä, että mitä monikielistä te teette, minkä takia te joudutte tätä aineistoa hankkimaan, mutta nyt tuntuu vähän se turhalta se kysymys kyllä, koska äsken just kuultiin esitys tästä, mitä tuo kaupunki tekee, ja sitten VNK:n puolta kuultiin jo aika paljon, mutta sitten on nämä kaksi muuta, jotka ovat mustia hevosia, että ehkä ne voisi sitten kertoa, että minkä takia ne tarvitsee tai tuottaa tai puuhailee näiden kieliaineistojen kanssa. Joo, okei, no jos mä aloitan sitten tässä, niin
Tietysti koska AC Global tekee käännöksiä asiakkaille, niin siinä on heti jo yksi yhtymäkohta, eli me tuotetaan niitä kieliaineistoja siinä mielessä, että meillä on joku lähdeaineisto, joka me saadaan asiakkaalta ja sitten tehdään siitä käännös, jolloin syntyy sitten vähintäänkin kaksikielistä sisältöä, joka sitten samalla tallennetaan meidän systeemeissä ainakin ja meidän prosesseissa jotakuinkin aina käännösmuisteihin. Ja sitten tietysti monesti voi olla, että ei puhuta pelkästään 1 ja 2 kielestä, vaan puhutaan 10 tai parhaimmillaan ehkä 80 tai jopa 150 kielestä. Et tietysti niin kuin teoreettisesti ottaen tämmöiset kieliaineistot, joissa on sit sama sisältö näinkin monella kielellä, niin olisi varmaan niin kuin tutkijoille herkullista maaperää ja käytettävissä tai käyttökelpoista aineistoa. Sitä tietysti rajoittaa sitten asiakassopimukset, että eihän me voida niitä niin vaan jakaa ympäriinsä, mutta lähtökohtaisesti niitä kuitenkin tuotetaan. Ja sitten, niin kuin mä äsken lyhyesti mainitsin, niin kyllähän me sitten palvelutoimittajana myös sekä omassa tuotannossa sovelletaan jonkun verran konekääntämistä niin kuin yhtenä vaiheena sitä prosessia, eli käytetään niitä meidän omia kieliaineistoja sitten siinä yhtenä osana. Ja sitten toisaalta tehdään myös meidän asiakkaille niin sanottua post-editointia, eli jos asiakas on jo johonkin aineistonsa käyttänyt konekäänintä, tuottanut konekäännetyn materiaalin, niin sitten saatetaan tarvita siihen kääntäjää tekemään se asia loppuun saakka, tarkistamaan, että menikö oikein ja hiomaan vähän lopputulosta. Näitä tämän tyyppisiä asiakkaita on julkishallinnon lisäksi myös yritysmaailmassa tätä nykyään, eli isot kansainväliset ICT-organisaatiot nimiä mainitsematta, niin aika moni on investoinut paljon konekääntimiin ja tuottaa sitten konekäännettyä sisältöä eteenpäin työstettäväksi. Joo, ja Tiekessä me itse ei tuoteta suoraan mitään kieliaineistoja ja kielimateriaalia, eikä olla suoraan konekäännöksen kanssa tekemisissä, mutta me ollaan tämän osaamisen ja sähköisten palveluiden ja yhteentoimivuuden kautta. Eli yksi meidän tehtävä on tämmöinen, missä Tieka aikoinaan perustetaan yhteentoimivuus, on siinä se, ei pelkästään tietojärjestelmien, vaan myös tietojärjestelmät ja ihmiset ja ihmisten välinen yhteentoimivuus, sanotaan näin ympäripyörästi. Mutta tämä idea on siinä, että järjestelmissä käytetään kieltä, ihmiskieltä myös erilaisissa määrityksissä, ja sitten ihmisten pitäisi ymmärtää niitä. Ja sitten kun otetaan useampi järjestelmä, niin sitten ollaankin aika solmussa, ja siellä esimerkiksi termistö ja käytetyt termit on aika oleellisessa osassa, että ne toimii. Sitten kun mennään kielirajan yli, niin rupeaa tulee jo aikamoista sählinkiä, ja siitä, että miten tämä homma yleensä hanskataan ihan järjestelmätasolla näiden kielet ja niiden kääntäminen. Mutta sitten toinen on tämä sähköiset palvelut, ja tämä on tämmöinen, että jos tietojärjestelmiä tai sähköisiä palveluja käytetään yhteiskunnassa, ja mitä yhä enemmän määrin käytetään ja niitä tarjotaan, viedään nettiin palveluita, niin tämä asettaa aika kovia paineita sitten kääntämiselle, sanastolle, ja tässä on tietysti se, että kun ollaan EU:ssa, niin asettaa tiettyjä paineita, mutta myös se, että sitten maahanmuutto, monikulttuurisuus, monet kielet, mitä täällä käytetään, niin se tosiaankin tuossa aikaisemmin täällä tullut mainittua ne esitykset, että tämä datan määrä tai tekstien määrä on aika hurja, mitä pitäisi hanskata ja pystyä kääntämään, ja ne on erilaisten ihmisryhmien käytettävissä tai kieliryhmien käytettävissä. Ja siinä vaaditaan sitten ratkaisuja ihan yritystasolla, kunta- ja valtiotasolla, ja pitäisi päättää, mitä näiden kanssa tehdään, mutta sitten toinen, että pitäisi olla myös jotkut, jotka toteuttaa niitä palveluita, eli ettei ne itsestään tule. Ja tämä yksi meidän tehtävä on sitten, että ajaa yhteen näitä eri tahoja ja miettiä, että miten nämä hommat ratkaistaan, että ihan pienistä yrityksen tasoista ongelmista sitten ihan yhteiskunnallisiin ongelmiin, että niitä ei aina tuolla lehdissä näe, ja ne vain jotkut ammattilaiset tai asiantuntijat sitten nostavat esiin, ja jotakin näille pitäisi tehdä, ja meidän tehtävä on yrittää tehdä niille jotakin. No niin.
nyt tässä tuli jo jotakin kerrottu, että minkälaisia aineistoja kullakin on, mutta ei oikeastaan sitä, että kuinka paljon. Kuka on tämmöinen iso tekijä tällä alalla ja kenellä on sitten enempi vähempi ja mitä kieliä teillä on ja mitenkä te niitä talletatte, että onko ne vaan jotenkin sikisokin siellä sun täällä vai onko teillä ihan sillä tavalla kerättynä paikalle, että ei tarvitse muuta kuin sitten sanoa, että tästä vaan ottamaan. Jos kerrot vaikka sinä. Sä nyt siis et heti sano, mutta jotakin suuntaviittaa voit ehkä siitä antaa. Joo, no tosiaan meillä tietysti suuri osa aineistoista on olemassa jo valmiiksi niin kuin käännösmuisti tietokannoissa, jos kysymys on käännöksestä, joka on meillä tuotettu. Kaiken kaikkiaan sitä dataa on aika paljon, niin kuin riippuu aina mihin vertaa, mutta että AC on suhteellisen iso käännöstoimisto, joka on toiminut kuitenkin kymmeniä vuosia ja käännösmuistiteknologiatkin on ollut olemassa pitkän aikaa, niin kyllähän sitä siinä mielessä on paljon sitä segmenttiä, joka on erilaisissa tietokannoissa. Mutta ongelmana siinä on ehkä se, että se on hajanaista, koska se tehdään eri asiakkaille. Se on jo niin kuin meidän kohdalla hajanaista, että se on yhdessä käännöstoimistossa jakautuu niin kuin erilaisiin tekstityyppeihin, erikoisaloihin, eri asiakkaille tehtyihin teksteihin. Ja sitten jos ajattelee niin kuin laajemmin muita käännöstoimistoja tai kielipalvelutoimittajia, niin jokaisella on tämmöinen oma kokoelmansa olemassa. Mutta jotta siitä olisi oikeasti hyötyä konekääntimen opettamisessa, niin varmaan pitäisi aika paljon pystyä pistämään niitä sitten yhteen. Ja ehkä niin kuin omasta kokemuksesta voin sanoa esimerkiksi sen, että meillä on esimerkiksi yksi iso asiakas, joka on ollut meidän asiakas 15 vuotta, jolla me tehdään 10 kieliparia ja ollaan sitten niillä käännösmuistisisällöillä, mitä meillä heille on, pyritty jalostamaan konekääntimen tuottamaa outputtia niin, että se peittoaisi käännösmuistin edut niin kuin kääntäjän työkaluna. Ja se onnistuu joissakin kielipareissa, mutta osassa esimerkiksi Suomessa niin sekään datan määrä ei niin kuin ole riittävä ainakaan meidän kokemuksen mukaan. Että siis aineistoja on, mutta ei mun mielestä kyllä riittävästi. Että näkisin, että julkishallinnon kannalta esimerkiksi, koska mehän ei voida luovuttaa käännöstoimistona niitä aineistoja, niin kuin sanoin, niin muuta kuin sille meidän asiakkaalle enintään, jos asiakassopimus sen sallii. Niin julkishallinnon tehtävä varmaan tämmöisessä hankkeessa olisi nimenomaan olla se kokoaja tai sitten tämmöinen verkosto, niin kuin tämä Finclarin, joka sitten pistää yhteen eri tahoilta löydettyjä aineistoja. Mutta vaan niitä julkisia. Vaan niitä julkisia tietenkin. Niin, sehän on yksi probleema tässä. Mites teillä, oletteko te kerännyt niitä jotenkin kasaan? Joo, no meillä on vähän sama juttu, että käännösmuistiin tietysti karttuu niitä käännöksiä ja me ollaan niin kuin ehkä tässä käännösmäärissä niin kuin huomattavasti pienempi toimija sitten taas kuin nämä suuret kaupalliset käännöstoimistot, että jos meillä niin kuin käännetään vuosittain ehkä 70 000–100 000 käännössivua, näin, niin vuodessa, ja siinä on niin kuin kaikki kielet, mitä meillä tarvitaan, niin se on vielä myöskin hyvin pientä. Ja segmenttimääristä mä en nyt osaa sanoa, että meillä on justiinsa, niin kuin ollaan pääsemässä siihen, että kun yhdistettiin näitä toimintoja, että meillä on nyt niin kuin yhteiset käännösmuistit käytettävissä ja ollaan niitä yhdistämässä. Ja samaten niin kuin termikantapuolella. Et sitten niin kääntämisen osalta kielet on, kun sä kysyt niistä kielistä, mitä kieliä ne on, niin tuossa Taru aikaisemmin jo niitä luetteli, mutta pääasialliset kielet on tosiaan suomi, ruotsi, englanti, venäjä on ehkä ne pääasialliset kielet, mitä meiltä käännösmuisteista löytyy, joita nyt olisi niin kuin sen verran, että niistä nyt olisi ehkä jotakin niin kuin hyötyä tämän tyyppisessä toiminnassa. Ja sittenhän meillä tosiaankin me ylläpidetään myöskin valtioneuvoston julkista termipankkia Valtteria, joka on hyvin pieni kuitenkin, että muutamia tuhansia tietoita, mutta se tieto ei ole vielä semmoisessa muodossa, että sitä voitaisiin niin kuin helposti käsitellä, että se on niin kuin ne vaan toistaiseksi hakumuodossa. Mutta tänä vuonna meillä on tarkoituksena linjata sitä vähän, että minkälaisia termikanta-aineistoja ja käännösmuistiaineistoja me ylipäätänsä pystyttäisiin niin kuin avaamaan julkiseen käyttöön. Et siinä on nyt ongelmana, mitä tässä on jo aikaisemminkin tullut esille, että siellä on henkilötietoja, sitten siellä on semmoista tietoa esimerkiksi termikannoissa, mitkä on tarkastamattomia,
Sitten siellä on käännösmuisteissa semmoisia tekstejä, jotka tai segmenttejä, jotka perustuu teksteihin, joita ei ole koskaan julkaistu. Esimerkiksi voi olla lakiehdotuksia, joita on käännetty jo, mutta niitä ei ole koskaan viety sitten eteenpäin. Tai voi olla turvaluokiteltua tietoa. Sitten pitää aika paljon tehdä tavallaan sitä siivoamista myöskin siellä ja katsoa, että mitä sieltä ylipäätänsä pystytään niin kuin avaamaan. Mutta tätä linjausta me tullaan tekemään tänä keväänä ja varmasti avaamaan sitten semmoisia aineistoja, mitä me tiedetään jo, että on luotettavia ja voidaan muutenkin avata. Et yksi asia, mikä minulla on tässä tullut mieleen tässä aikaisempia esityksiä kuunnellessa, niin oli se, että pikkusen huolestuttaakin sitten semmoinen, että jos kun haravoidaan kaikkea verkosta löytyvää aineistoa ja kaikki aineisto kelpaa, niin millä tavalla se sitten tulee vaikuttamaan siihen laatuun, että jos siellä on semmoisia käännöksiä, jotka ei ole laadukkaita tai niissä käännöksissä käytetään vanhoja termejä tai sanastoaineistoissa on sanastoaineistot ei olekaan kauhean luotettavia tai niissäkin on vanhoja ja tarkastamattomia tietoja, että millä tavalla se sitten vaikuttaa sitten tämmöisen konekääntimen ja konekäännöspalvelun laatuun. Varmaan tuo tieken edustaja sanoo, että garbage in, garbage out. No mutta mitäs teillä, onko teillä, kuinka paljon te käännätte vuodessa? Tai tuotatte tekstiä, kyllä se kelpaa yksikielinenkin teksti. Mehän nähtiin, että siihen sujuvuuteen tarvitaan yksikielisekin, että sekin kiinnostaa. No kaiken kaikkiaan, niin jos nyt sanoisin ihan volyymeja meillä, niin ennen kuin siirryttiin tähän myöskin sähköiseen säilyttämiseen, ja 2011 siirryttiin sähköiseen päätöksentekojärjestelmään, niin meillä kertyi noin 800 hyllymetriä vuodessa pelkästään niin kuin päätöksentekoasiakirjoja. Ja sitten kaikki muu siihen päälle tietysti. Eli tässä niin kuin näkyy tietysti tämä meidän kaupungin verkkosivut Helfi, jotka on tosiaan näillä 6 kielellä. Siellä on osa tietysti vain suomenkielisiä tai ruotsinkielisiä, koska ne on niitä päätöksentekosivuja. Sanoisinko, että valtuustossa meillä varmaan oli joku tuommoinen useampi 100 000 sivua vuodessa, se mikä käännetään 2 kielelle, eli suomen ja ruotsin kielelle. Eli valtuustoesityslistat ovat aika mittavia. Mutta sen lisäksi meillä on sitten näitä palveluja kuvaavia tiedostoja verkkosivuilla, ja ne on käännetty usealle kielelle, vähintään nyt sit suomeksi ja ruotsiksi, mutta myöskin näillä muilla kielillä. Ja sitten esimerkiksi tietokeskuksen, jota myöskin lyhennetään tiekeksi, meillä on tutkimuksia, jotka siis tehdään useimmiten, siis vähintään 2 kielellä, mutta useimmiten myöskin 3. eli englannilla. Eli siellä on tämmöistä vertailuaineistoa, jossa täsmälleen vastaa, ne on kielenkääntäjät kääntäneet ja ne vastaa täsmälleen niin kuin toisiaan sitten kappale kappaleelta, virke virkkeeltä. Niitä on useita kymmeniä tutkimuksia per vuosi. Että ihan tarkkaan sivumäärää en osaa sanoa, koska aika paljon ne on nyt verkossa ja pääsääntöisesti kaikki se data, mitä meillä on verkossa, niin on avointa dataa, eli konekielisessä luetussa muodossa. Kaiken kaikkiaan me puhumme siis ylipäätänsä tuotannossa niin varmaan miljoonista sivuista vuodessa. No niin, onhan sitä siinä. Vaikka tuossa kyllä kuultiin sitä koskaan tarpeeksi. Tieken näkökulmasta tämmöisen niin yhteentoivuuden sähköisten palvelujen näkökulmasta niin siis törmätään jatkuvasti erilaisiin aineistoihin, sanastoihin, teksteihin, mutta se on tietysti, että se ei ole erilaisia, mutta myös eri tasoisiin. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ne on hyvin voisi sanoa näin, että ne on sekalaista, ristiriitaista, aiheuttavat suurta sekaannusta, ylimääräistä kustannuksia ja tehottomuutta. Eli siinä, että kun monet sanastot ja tekstit, kun on käännöstarkoituksiin, niin ne on aikoinaan tehty tietysti yhdelle osastolle, ja nyt kun on tämmöiset digitalisoituneessa maailmassa ja niitä pitäisi sähköisesti käyttää useammassa eri organisaatiossa, niin ne on usein ristiriitaisia ja saattaa saman organisaation sisällä olla käyttää erilaisia sanastoja.
käännöstarpeisiin, niin silloin se aiheuttaa jo pelkästään yhden, vaikka suomen kielen sisällä aiheuttaa aika lailla hämmennystä, että mitä termiä käytetään, miten nämä asiat pitäisi ilmaista. Ja tässä on mielestäni, kenellä oli tässä esityksessä, oli, että tämä kun käännetään, niin oliko se sulla? Että kun kääntäjät huomaa sitten, että tässä on jotakin ongelmaa, niin on tullut myös sama, että kun ruvetaan kääntämään toiseen kieleen, niin huomataan, että hetkinen, että tämä ei suomeksikaan selvää, mitä tässä tarkoitetaan. Ja nyt yksi on taas sitten taas näitä sanastoja, että se aiheuttaa, että näiden käyttöaste on yleensä aika heikko. Eli ottaa huomioon, että käytetään yhdelle organisaatioon, niin sitten järjestelmät käyttää vain sitä, eikä sitä työtä, mitä jossain muualla ollaan tehty. Ja tämä tietysti aiheuttaa, jos ajattelee Suomen nykyistä taloustilannetta, niin ajattelee, että vähän ihmetyttää välillä, että miksei näitä toimintamallien yhteen toimivuutta saada, että ihmiset ja organisaatiot tekisivät yhdessä ja miettisivät näitä perussanastoja, perustermistöjä ja perustekstejä, että miten niitä tehtäisiin, säästettäisiin niitä kustannuksissa ja niin saataisiin nopeutta, mutta myös sitten se, että tämä tietoisuus niistä lisääntyisi ja sekaannus vähenisi. Joo, sulla oli siinä kommentti. Sen verran unohdin tuossa omassa esityksessä, tai se jäi ajanpuutteen vuoksi sanomatta, niin on juuri se, että Helsingin kaupungilla ei valitettavasti ole tämmöistä keskitettyä kielenkääntämisyksikköä eikä rahoja, vaan ne on annettu kaikille virastoille, jotain 30 tai virastot ja liikelaitokset. Ja tässä suhteessa niin toki ne on erilaisia, että Korkeasaaressa täytyy markkinoida eri tavalla eläimiä kuin vaikkapa sosiaali- ja terveyspalveluja, mutta meillä on yhteisiä hallinnollisia asioita, joita pitäisi olla käännettynä sitten vaikkapa ruotsin kielelle tai muulle kielelle. Ja valitettavasti, kun ne sitten käännetään siinä toimistossa, jonka joku tietty virasto on kilpailuttanut, niin käännös voi olla erilainen kuin jonkun toisen viraston. Ja se on todella niin kuin ikävä tilanne, ja siksi oli hyvä kuulla, että valtioneuvostossa on niin kuin tämmöinen yksi ja yhteinen kielikeskittymä ja rahat yhdessä paikassa. Se olisi varmasti meillekin erittäin hyödyllistä. Sulla on vielä siinä. Joo, itse asiassa tuohon mitä Timo sanoi just siitä, että tehdään osittain niin päällekkäistä työtä eikä tiedetä siitä työstä, mitä toiset ovat jo tehneet, että näiden sanastojen yhteiskäyttö olisi niin todella tärkeää. Ja tiedän, että ministeriöiden ja virastojen sivuilla on piilossa kaikenlaista hyödyllistä erilaista sanastoaineistoa. Julkaisujen osana on erilaisia sanastoja, jotka on todella hyödyllisiä, mutta niitä löytää sieltä niin kuin ihan sattumanvaraisesti. Joskus sattuu ehkä googlaamalla löytää jotakin, mutta sitten ongelmana useimmiten on se, että on tehty jotakin tarkoitusta tai jotain hanketta varten joku sanasto, mutta sitten siitä ei tiedetä mitään, että se sellainen on olemassa, ja sitten tehdään päällekkäistä työtä, ruvetaan tekemään uudestaan tämmöistä sanastoa. Ja sitten tietysti näihin tietojärjestelmien yhteentoimivuuden osalta nyt tehdäänkin jo jonkun verran sitä yhteistyötä ja pyritään siihen, että käytettäisiin niitä samoja käsitteitä. Ja nyt esimerkiksi tuohon Finto-palveluun ollaan testaamassa nyt tätä JHS-metaa siellä, että millä tavalla tämä Finto-palvelu, joka on siis ontologiapalvelu, millä tavalla se sopii sitten tämmöisen niin kuin terminologisen aineiston esittämiseen ja käyttämiseen. Et se on sitten myös yksi keino, että jos siitä päästään eteenpäin, että saataisiin niitä tietoja sitten paremmin myöskin jakoon ja käyttöön. Joo, niin sen verran tosiaan, että on tämä Finto, että kyllä sitä yhteistyötä tehdään, mutta mä puhun enemmän niin organisaatiotasolla yksityispuolella. Kuntapuolella tehdään paljon päällekkäistä työtä. Niinpä se tahtoo olla. Mutta tästä tuli semmoinen kysymys, kun nähtiin, että se käännös tehdään vähän eri tavalla. Ja sä nyt tietysti sulta käynyt kysykään, että mitä ne maksaisi, jos niitä hankkisi niitä teidän käännösmuisteja. Mutta entäs teillä muilla? Mä ihmetelin sitä, että jos teillä on yksityisiä kääntäjiä, niin kuka siinä oikein päättää, että niitä annetaan pois? Onko ne jo silloin kerätty niitä kääntäjiltä ne oikat niin, ettei tarvitse muuta kuin vaan antaa? Ja kuka sen päättää teidän organisaatiossa, että ne nyt annetaankin näille pyytäjille tässä? No, jos mä vain ilmeisesti halusit multa kysyä. Mä ajattelin tässä meidän järjestyksessä. Joo, niin nyt me tosiaankin sitä linjataan. Lähinnä se ei ole meillä ongelma se, että no ehkä se on aikaisemmin ollut enemmänkin ongelma, että voidaanko niitä niin kuin ylipäätänsä antaa, mutta nyt kun
kulttuuri on se ja pyrkimys siihen, että tietoa avataan, niin se on meilläkin tietenkin tavoitteena. Et lähinnä se on niin kuin enemmän se, että siitä aineistosta pitää niin kuin ensin pystyä karsimaan pois semmoisen osuus, mitä ei voi laittaa julkiseen levitykseen eikä julkiseen käyttöön. Se, että käytettäisikö niitä sitten väärin jossakin tapauksessa, niin se on sitten eri asia, mutta että niin, me täytyy kuitenkin niin kuin käsitellä sillä tavalla, että niitä ei voi käyttää millään tavalla väärin. Mutta että meillä ei niin kuin, sisäisillä kääntäjillä ei ole tekijän oikeuksia niihin käännöksiinsä, vaan se käännösmuisti on sitten tietenkin meillä käytössä. Samaten silloin, kun me käytetään niin kuin ostopalveluita, niin me saadaan sitten ne käännösmuistit sitten. Ja niistä tietysti sitten mietitään kanssa, että vähän myöskin sitä laatua, että onko se semmoista laatua, että me halutaan, että sitä käytetään myöskin jatkossa, hyödynnetään johonkin vai? Kehtaako antaa? Niin. Tuohon ehkä vielä täydennyksenä, että sehän se on se tyypillinen tilanne, että jos käännöstoimisto myy käännöksen, niin samalla yleensä myydään se sisältö niin, että sit asiakkaalla on oikeus pyytää se muisti meiltä, mutta vaan sillä asiakkaalla tietenkin. Että jos ajattelee vaikka tämmöistä verkostoa, minkä workshopissa nyt ollaan, niin sille me ei suoraan voida mitään luovuttaa. Ja ehkä voi vielä sen verran lisätä, että meillä on itse asiassa kanslian sivuilla on pari pientä käännösmuistia ihan tämmöisessä TMX-muodossa, käännösmuistimuodossa, Suomi-Englanti, mutta ne on hyvin pieniä edellisen hallituskauden ja sitä edellisen hallituskauden aikaisia. Okei. Teillä? Joo, Helsingin kaupungissa tietysti, jos ja kun ostetaan käännöksiä, niin totta kai se on kaupungin omaisuutta sen jälkeen, kun se on ostettu ja siihen liittyvä käännösmuisti. Sikäli kun niitä avataan verkkosivulla, pyrimme mahdollisimman paljon työntämään tavaraa sinne avoimena datana, niin se on kaikkien käytettävissä. Ja ideana on se, että tuemme sitten myöskin yritystoimintaa ja sitä kautta hyvinvointia. Meillä ei ole sellaisia aineistoja, josta me emme tietäisi, että voidaanko niitä antaa vai ei. Eli meillä on joko lain mukaan salassa pidettäviä, jotka on merkitty sillä tavalla, tai sitten kaikki muu on saatavissa, ja se muu saatavissa oleva on julkista, ja sitä voi kysyä esimerkiksi meidän yhdestä ja ainoasta paikasta kirjaamosta, jos se olisi jotain muuta kuin mitä verkkosivuilla näkyy. Sanoisin, että me olemme hyvin avoimia tässä suhteessa. No niin. Miten sieltä tiekentulta näköalapaikalta, näkeekö siellä missään sisään vielä, kun nämä tietysti kertovat vain omistaan, mutta pääseekö sieltä kurkkaamaan, että kenellä muullakin näitä olisi vielä? Ei, tämä on Suomessa tämä on vähän, en tiedä, onko se muissa maissa vähän sama homma, mutta tämä omistusoikeus siihen, että jos organisaatio A maksaa käännöstyön tai sanasanoteon, niin se on sitten organisaation A-omaisuutta ja sitä ei sitten suin surmikaan anneta kenellekään muulle. Tai siis ollut pitkälti, tämä ei tietenkään koske kaikkia, mutta tämä on niin tämmöisen yhteiskunnan rakentamisen kannalta aika nurinkurista, että joko verovaroin maksetaan jonkun työ, mutta se on sitten sen tilaajan ja sitä ei sitten anneta toisille käytettäväksi. Ja yhtä lailla, niin jos on saman toimialan yrityksiä, niin siellä on vähän sama homma, että jos yritys tekee jonkun työn, niin ei haluta antaa kilpailuetua muille yrityksille, vaikka se sanasto olisikin yleishyödyllisesti käytettävissä. Tämä tietysti vähän hankaloittaa sitten tämmöistä Suomi Oyn toimintaa aika lailla, koska kuitenkin niitä sanastoja tai tekstejä, niin se on kuitenkin suomen kieliyhteisössä käytettävissä. Se ei hyödytä kyllä ruotsalaisia tai englantilaisia välttämättä ollenkaan. Et siinä mielessä toivoisi, että näitä sitten, kun näitä yhteistoimintaa tehtäisiin enemmän, mutta myös oltaisiin avoimempia näiden sanastojen ja käännösten antamisessa yleiseen käyttöön avoimeksi. Se on tietysti joidenkin leipäpuu tämä, että ymmärrät senkin näkökulman. Tämmöinen kysymys sitten, että onko teille tullut sellaisia nyt kriittisiä uusia tarpeita? Nythän meillä hälistään Suomessa, meillä on paljon eri kieliä nyt täällä. Onko siellä semmoista, että nyt olisi hyvä, kun olisi konekäännön apuna? Että olisitteko nyt tyytyväisiä huonoon konekäännöksiin, jos sitä täältä saisi? Onko se semmoinen, sulla on varmaan tilanne koko ajan sama, mutta entäs teillä, joilla on nyt näitä velvoitteita, niin näkyykö se siinä, onko nyt semmoinen, että tavallaan tuli pullonkaula nyt, kun on tullut uusia kieliä, joita pitäisi palvella?
No, Ja tietysti, auttaakohan näiden EU-ihmisten sitten, en tiedä. No, Joo. onhan niillä sama ongelma. ja kyllä tietysti nämä uudet kielet on tietysti yksi asia, mutta sitten myöskin se, että käännösmääriä tarvitaan niin paljon ihan näillä ruotsiksi ja englanniksi ja muillakin kielillä, että siinä ne, niin kuin meidän resurssit ei kerta kaikkiaan riitä, että silloin voi niin kuin miettiä sitä, että milloin konekääntäminen olisi esimerkiksi tarpeeseen. Mekin ollaan testattu sitä MT at Easy-palvelua parinkin otteeseen Suomi-Ruotsi- ja Suomi-Englanti-käännöksillä. Ja, no, tulokset ei nyt ihan hirveän lupaavia ollut. Paikotellen oli kyllä sitten niin kuin ihan hyväkin tulosta, mutta kyllä me aiotaan testata sitä, jatkaa sitä testaamista joka tapauksessa. Ja just sen tyyppisillä aineistoilla, joissa on esimerkiksi paljon toistoa, vaikka budjettikäännöksillä ja tämän tyyppisillä. Ja nyt kun Kimmo Rossi kertoi näistä lupaavista kokeiluista meidän verkkosivujen osalta, niin ehkä me testataan myöskin sitä puolta ja katsotaan, että millä tavalla pystyttäisiin hyödyntämään sitten konekääntämistä jatkossa enemmän meidänkin toiminnassa ja ehkä sitten niin kuin kokeilla sen jälkieditointia, että millä tavalla se istuu sitten, tai sopisiko se jonkin tyyppisiin käännöksiin. Sä taisit kertoakin jotakin, vai sanoit sitä konekäännöksen kokeilusta sinä? Ei vaan sinä. Niin. Joo, meillä ei ole sitä konekäännöstä, mutta olisi todella hyvä niin kuin, saada kyllä, koska nyt tässä näkyy esimerkiksi nämä Infopankin sivujen kielet, niin eihän se todellakaan riitä. Että kyllä meillä on sitä tagalogia ja mitä milloinkin. Ja ne lapset on koulussa, ne osaa ehkä suomea, mutta on se kiva, että osattaisiin myöskin vanhempien kanssa kommunikoida. Niin kuin tässä tuli puhetta aiemmin, niin onhan se hyvä, että vanhemmatkin tietää, että huomenna pitäisi olla uimahousut mukana tai uimapuku mukana tai jotain muuta vastaavaa. Ja niitä kieliä on ihan hurja määrä Helsingissä. Että oikeasti tarvittaisiin juuri tämmöisen pienien asioiden eri palveluissa, niin pienien asioiden kääntämiseen. Niihin varmaan riittäisi ehkä sitten semmoinen konekielinenkin, kunhan se asia tulisi ymmärretyksi, että siinä ei ole ihan niin isoista oikeuksista kysymys todellakin, että vanhempi tietää, että nyt ollaan huomenna menossa uimaan vaikka. Kuulostaa vähän rajoitetulta kieleltä. Että se on tärkeintä ei ole se sujuvuus, vaan tärkeintä ne on nimenomaan ne uimahousut. Niin siis nimenomaan, mutta se, että se asia tulee ymmärretyksi. Siis tarkoitan totta kai siellä vanhempien kanssa kommunikoidaan muistakin asioista. Tai sitten, että kun henkilölle lähetetään näitä tiedotteita erilaisista asioista, eri palveluista, niin ne voitaisiin myöskin sitten olla mahdollisimman monella kielellä. Et nyt tuo 12 kieltä on ihan hyvä, mutta ei se kaikkeen riitä. Onko sulla jotakin tähän? Joo, no tämä lisäyksenä siinä mielessä, että tämä niin tämmöisellä ihmisten henkilökohtaisella tasolla on tarve suuri, että alkaen ihan koulun käynnistä, sosiaalipalveluista on turvakotia, mutta missä tarvitaan varmasti konekäännössä, ihan siitä mennään sinne, että ihminen menee kauppaan, ei ole ikinä käynyt suomalaisessa kaupassa eikä osaa ymmärrä, mitä niissä paketeissa lukee, alkaen siitä ja just tänne koulumaailmaan, että tämmöinen epävirallinen käännös, missä ei tarvitse nyt olla ihan 100%, mutta suurin piirtein, niin tämmöinen tarve on todella suuri, ja kun ajattelen että eri väestöryhmiä ja kieliryhmiä, niin mitä Suomessa edustettuna, niin tähän vaan määrä kasvaa koko aika, ja nyt jos maahanmuuttajien ja pakolaisten määrä kasvaa, niin se aiheuttaa todella suuria ongelmia, mutta se on myös kotouttamisen edellytys, että ihminen ymmärtää, ja mitä ympärillä tapahtuu, ja silloin ei välttämättä tarvita ammattikääntäjän tulosta, vaan riittää konekäännössä. Sen verran, jos voi vielä sanoa, että toki sitten täytyy muistaa se, että välttämättä ne ihmiset, jotka siellä eivät sitten osaa sitä suomen kieltä, niin eivät välttämättä osaa edes lukea. Että vaikka meillä olisi minkälaisia käännöksiä, niin... Nyt tulkkaus täältä Aallosta vaan sitten. No niin. Tästä tuli oikeastaan nyt, kun sitä puhuttiin, että konetta, niin sitten ruvetaan teillekin tuppaamaan, niin se, että tämä kysymys, joka herää sitten näille meille perinteisemmille käänteille, että käykö meidän kehnosti tässä, että saataanko tässä nyt omaa oksaa sitten
tuolla niin positiivisesti sanotte, että ei päinvastoin, työ vaan tulee entistä mielenkiintoisemmaksi. Ja ehkä se on tottakin, että käännettäisiin enemmän, jos olisi halvempaa. Mutta mitä te tykkäätte? Onko teillä kokemusta tästä tai osaatteko kertoa, että miten tämä on vaikuttanut kääntäjän työhön? Nyt teillä varmasti on niin paljon sitä taloudellisia kokemusta, että miten nämä ratkaisut vaikuttaa tai on vaikuttanut siihen, että mitä kääntäjät tekee teille? Niin, kyllä mä itse suhtaudun siihen niin kuin sekä käännöstoimiston johtajana että entisenä kääntäjänä itse niin ennemmin positiivisesti kuin negatiivisesti, että näen, että just se sisällön määrä on niin toisaalta valtava ja sitten toisaalta niin paljon tekemistä voi olla myös sen konekäännetyn tuotoksen outputin edelleen editoimisessa, että ei se mun mielestä se ei vie kääntäjien työpaikkoja, että konekääntäminen lisääntyy. Päinvastoin se on yksi niin kuin tehostamisprosessi, joka on kääntäjän työn apuväline siinä, missä vaikka se käännösmuisti tai termipankki tai joku muu tekniikka, että ei me nyt tehdä niitä käännöksiä lyijykynällä tai kirjoituskoneellakaan enää, vaan niitä apuvälineitä käytetään, mitä on olemassa. Ja sitten toisaalta mä oon aika varma siitä, että jos konekääntäminen esimerkiksi niin kuin vaikka meidän kannalta relevanteissa kielipareissa, joita nyt tässä siis tarkoitan myös meitä muita tässä paneelissa, toimisi paremmin, tuottaisi parempaa niin kuin lähtökohta-outputtia, niin kyllä sitten enemmän olisi varaa kääntää niitä aineistoja. Et toisin sanoen pystyttäisiin ratkomaan just tätä haastetta, mitä edellä esitettiin, että kaikki ei saada käännettyä, millä tavalla olisi tarvetta perinteisillä menetelmillä. Mitäs se teidän on kokemus? Joo, no kyllä mä oon itse asiassa ihan samaa mieltä siitä, että en mä nyt koe konekääntämistä tai konekäännöspalveluita minä uhkana, vaan pikemminkin se, että se niin kuin tehostaa sitä prosessia. Aivan niin kuin Leena sanoi, niin on yksi väline, niin kuin käännösmuistikin on väline ja varmasti sillä tavalla niin kuin, ehkä tietyllä tavalla niin kuin monipuolistaa sitä kääntäjän toimenkuvaakin. Ja tietenkin se voi olla myöskin tämmöinen niin kuin yksilöllinen kysymys, että kuka tykkää minkäkinlaisesta tehtävästä. Toinen tykkää tehdä nimenomaan sitä kääntämistä ja toinen tykkää tehdä vähän monipuolisemmin erilaisia asioita. Että siinä on ihan varmasti kieliasiantuntijoille töitä kyllä riittää siinä konekääntämisen kehittämisessä ja sen hyödyntämisessä ja sen käytössä, että millä tavalla sitä ylipäätään pystytään käyttämään ja hyödyntämään sitten siinä päivittäisessä käännöstoiminnassa, niin aivan varmasti riittää roolia kyllä siinä. Jos sen verran voi sanoa, että en usko, että kielen kääntäjien tarve vähenee. Tarvitaan me niin kuin monessa tilanteessa sitä inhimillistä osaamista. Siinä on vähän sama tilanne kuin aikanaan, sanotaan, että vaikka Helsingin kaupunginvaltuuston keskustelupöytäkirjaa kirjoittamassa oli yksi henkilö, joka kirjoitti sitä ihan päivätyökseen koko ajan. Ja nyt se sitten tehdään niin, että se litteroidaan koneella. Ja itse asiassa lopputulema on parempi, autenttisempi, siellä ei käydä muuttamassa niitä tekstejä sitten. mutta varmaan niin kun menetelmät kehittyvät, niin konekielinen kääntäminenkin on ihan hyvä. Jos unohdetaan tässä hallintoon, mennään kaupalliselle puolelle, niin tätä verkkokauppaa, niin kyllä uskon, että jos konekäänteisellä pystytään verkkosivuja ja verkkopalveluita kääntää toiselle kielelle, niin kyllä nyt uskon, että kansainvälinen kilpailu on niin kova, että käännöstasoa ei voi jättää konekieliselle tasolle, vaan siinä pitää olla kääntäjät, jotka viime kädessä kääntää ohjeita tai verkkopalveluita kaupallisia. Jos mietitään nyt sieltä, että jo moni on varmasti saanut jonkun sähköisen härpäkkeen ohjeen, mikä on todennäköisesti konekäännöksellä käännetty, niin siitä ei saa kyllä mitään selvää vielä tässä vaiheessa. Että kyllä mä uskon, että se, jota aikaisemmin nähtiin, että se on paljon suomalaisia verkkosivuja muilla kielillä, että siellä laitetaan 10% enemmän ja lisää verkkosivuja, niin käänteen ei loppuu kesken kääntäjät. No, tämähän kuulostaa kovin lohdulliselta. Täytyy kertoa opiskelijoille seuraavalla luennolla, että ei tämä nyt hätä tämän näköinen sitten ollutkaan. Mun pidin nimittäin vuonna 1993 virkaisuesitymässä, jossa aiheena oli se, että korvaanko konekääntäjänä. Mä oon ruvennut vähän niin pelkäämään, että pääsenkö mä tässä eläkkeelle ennen kuin täytyy syödä sanat. Mutta te nyt olette ainakin vielä aika positiivisilta. Mutta onko mitään muita riskejä? Yksi sellainen riski, mikä tässä mainittiin, joka minua kiinnosti, oli tämä kollegani tiedemies, eli Tiedemann
tuolla sanoi että täytyy varoa sitä, etteivät nämä vapaat datat sitten häviä jonkun suuryrityksen syövereihin. Että onko tässä semmoinen riski, että kun on sitten vapaata riistaa, niin niitä käyttää ne, tai niistä hyötyy eniten ne, jotka niitä parhaiten pystyy käyttämään. Ja itse asiassa niin kuin tavallaan ajetaan tätä kaikkea tämän saman globalisaation tuuttien, eli Google ja Bing parantaa kääntimiä ja me muut taas nuollaan näppejä. Onko tämmöistä niin kuin vaaraa nähtävistä? Tai onko jotakin muita riskejä, mitä te näette tässä, että jos nyt lähdetään sinne myömme kaikki aartemme tuonne Euroopan putiikkeihin? Ei ole pakko vastata, jos ei tule mitään mieleen, jos tämä meni niin kuin sillä tavalla ohi teiltä, mutta minua itseäni niin aina mietityttää se, että ainahan se on niin, että kun jotakin laskee vapaasti menemään, niin ei se suinkaan leviä tasaisesti, vaan se nousee pintaan niin kuin kokkarikermassa, että se menee sinne, missä se parhaiten otetaan hyödyksi. Onko ehkä yleisössä joku, joka osaisi tähän sanoa? Onko Julle, sulla mitään kommentoitavaa? Että onko siinä mitään riskiä, jos tämä kaikki menee nyt sillä tavalla yhteisen laarin, että Euroopan isot kääntäjät yhtä hyvin kuin sinun pieni firmasi, isohan se nyt Suomessa on, mutta pieni maailmalla, niin... Niin, tässä nyt sitten on ainakin joku, joka on samaa mieltä mun kanssa, mutta mä luulen, että se on kyllä iso riski. Ainoa meidän lohtuu, että niin harvat on kiinnostuneita suomen kielestä, mutta että se ei välttämättä nyt niin kauheasti heti innosta, että voi olla, että Suomessa päästään hääräämään aika paljon sen kanssa. Ja sitten voi tietysti aina kannattaa miettiä niin kuin sitä, että mikä siitä on se seuraus, että ihan varmasti mitä enemmän on avointa dataa, niin sitä enemmän se parantaa Google Translatorin tulosta. Mutta että, niin, hyvä, että se tavallaan meille on, mutta rahat menee kyllä aina väärään pussiin. Niin, no se on totta toki. Täytyy toivoa, että sitten nämä suomalaisetkin toimijat, jotka on kiinnostuneita sitä suomen kielestä, niin sitten hyödyntää tätä mahdollisuutta. Niin, ja tutkijat tuolla sitten tietysti erityisesti. Joo, onko vielä lisää kommentteja? No jos nyt niin riskejä katsoo, niin enemmän näen se tällä organisaatiotasolla, että organisaatiot ei taivu uusiin toimintamalleihin, vaan pidäytään vanhassa ja ei katsota optimistisesti sitä, että miten näistä voisi hyötyä näistä uusista toimintamalleista. Mietitään vaan, mitä kustannuksia ne tuo. Ja silloin se kyllä väistämättä katoo sitten jonnekin muualle se raha hyöty tästä näin. Että kyllä se pitäisi niin itse lähteä organisaatiossa, että muutetaan toimintamalleja, käytetään hyväksi konekäännöstä suomalaisia palveluita, suomalaisia sanastoja, kuin sitten ruvetaan käyttää jotakin muita ja ollaan passiivisia. Tuolla on yksi puheenvuoro tuolla yleisössä. Olisin kysynyt panelisteilta, mä olen Maria Rebinder, tekijänoikeuslakimies, ja olisin kysynyt tästä, hienosti Helsingin kaupunki toi esiin, että tämä on avointa dataa. Kuitenkin yleensä avoimena datana pidetään sellaista julkista maksutta verkossa olevaa tietoaineistoa, johon on liitetty avoin käyttölupa eli lisenssi. Ja tästä on sitten JHS-suositus, joka tässä itse asiassa tämmöinen, mitä Tieke kuvaili, että organisaatio pitää itsellään, niin julkinen organisaatio ei saa näin tehdä. Siitä on PSI-direktiivi ja JSH-suositus, eli se pitää avata, ja just näillä Creative Commons-lisensseillä, mutta miten hyvin Helsingin kaupunki esimerkiksi tuntee tämän JHS 189 suosituksen ja nämä avoimet lisenssit? Ja uskoisin, että ihan hyvin. Meillä on aika iso asianajotoimisto kaupungin palveluksessa. Ja mehän olemme lähteneet tätä avointa dataa markkinoimaan HRI-sivustoilla. Ja meillä on itse asiassa ollut, me itse olemme, ja ennen kaikkea meidän kaupunginjohtaja on hyvin halukas avaamaan. Ja se, mitä me olemme avanneet, niin siitä on tullut myöskin hyötyä niin, että olemme saaneet sellaisia sovelluksia esimerkiksi vapaasti ihmisten käyttöön, jota ei muuten kaupungilla olisi ollut mahdollisuutta tai varaa tehdä. Mutta olemme törmänneet siihen, että kun me käytämme jotakin vaikkapa valtion tilastokeskuksen tai jonkun muun vastaavan valtion viranomaisen tietoa, niin siellä saattaa olla meille kielto sitten edelleen jatkojalostettunakin laittaa sitä tutkimuksena tai tuloksena verkkoon.
Et kaupunki avaa kyllä kaiken julkisena toimijana juuri siksi, että ne tehdään verovaroin, mutta meillä voi joskus olla sellaisia ongelmia, että emme pääse avaamaan niitä juuri niistä vanhoista sopimuksista johtuen, joita edelleenkin valtion viranomaiset verovaroja keräävinä pidättävätkin itsellään. No niin, toi kulmahan tässä on, ja Clarina yrittää näitä selvitellä, just näitä kysymyksiä, niin kuin sä varmaan tiedät. Mun viimeinen kommentti, ja varmaan lopetetaan nyt, niin oli semmoinen, mä en kysy teitä enää mitä, mä vaan sanon että jos mä olisin te, niin kyllä mä vähän ihmettelin sitä, kun siellä sanottiin tuolla noissa kalvoissa, että tämä konekään, jota sitten pääsee kokeilemaan, niin se on ilmainen ainakin projektin ajan. Ja sitten te suolatte sinne kaikki materiaalimme ehkä nyt hamaan tulevaisuuteen, niin eikö sitä voisi vähän paremman sopimuksen neuvotella siinä, ja sitten sitä sinne laitatte. No niin, tässä tämä. Joo, kiitos. Oli todella mielenkiintoinen paneeli, ja mä voin heti vastata tuohon Laurin kysymykseen siitä, että se on ilmainen ohjelman ajan. Meillä on itse asiassa koko tarina on se, että meillä on vireillä sellainen jonkunlainen käyttösuunnitelma tai liiketoimintasuunnitelma suorastaan hienosti sanottuna siihen sen käännösalustan hyödyntämiseen, että mitkä on ne käyttöehdot sitten tulevaisuudessa. Ja yksi sellainen periaate, jota siihen varmasti tullaan soveltamaan, ei nyt ole vielä näitä asioita päätetty, mutta sellainen vastavuoroisuuden periaate. Eli sellaiset, jotka on parantaneet sitä järjestelmää, eli luovuttaneet aineistoja, saa tällaisen vastavuoroisuuden perusteella ilmaisen käyttöoikeuden. Eli se on sellaista suomeksi sanottuna oravannahkakauppaa, joka on osoittautunut tällä alalla erittäin toimivaksi malliksi. Ja mä olen ainakin sen puolesta puhuja, että niin kauan kun mä pystyn asioihin vaikuttamaan, niin mä pyrin ajamaan sitä mallia, mutta se on sitten nämä budjettikysymykset, eli kun meillä on budjetti vastaavat, ne jotka päättää, mistä rahat tulee, niin heillä on aina sanottavansa siihen, jos julkisin varoin pitää tukea jotain asiaa, niin sen takia me ei voida koskaan luvata, että meiltä löytyisi tukirahaa kauempaa kuin mitä se ohjelma kestää, koska se ohjelmaan on liitetty tietty määrä budjettia, ja kun se tukiohjelma, niin kuin tässä tapauksessa se verkkojen Eurooppa, kun se päättyy, niin sitä rahaa ei yksinkertaisesti ole enää olemassa. Mutta tämä oravannahkakauppa voi jatkua, koska siinä niin kuin voidaan tavallaan katsoa, että ei kulu rahaa. Nyt seuraavana on sitten vuorossa